levyarvostelujen pariin. Bändi on nimeltään Grave Ripper ja levyn nimi on Season Dreaming Death. Grave Ripperhän on näin sanotusti lyhyesti sanottuna Jenkeistä Indianasta 2019 perustettu bändi black kautta thrash kautta speed metallia. Ja jos tykkäät niinku Grave Ripperistä, niin varmasti pidät tämmöisestä bändistä kuin Toxic Holocaust, Hell Ripper, Skeleton Witch, Wild Ingin, mutta myös voisin sanoa, että pitäisin tätä myös jonkunlaisena Slayerin tapaisena bändinä. En niinkään, että tämä on thrash metallia, mutta siis siinä, että tässä on erittäin paljon tällä levyllä se Season Dreaming Death, joka on 33 minuuttia, eli just napakka 10 biisiä. Ensimmäinen biisi Into the Grave, se on 4-minuuttinen, sitten Rebirth and the Torn Arpent, Divise Ingaini, että on Season Dreaming Death, Bremedia the Death, and Influx of Fear, Resident Against Light, Red Skies, and I Curse Reality ja Only Coldness. Tosiaan 33-47. Kyseessä on todellakin niin sanottu black kautta thrash speed metal bändi, jossa niin kun tyylit ja lyrikat on niin kun kuolema, decay, darkness, kylmyys ja pimeys. Tämmönen on sitten levyyhtiö, kun Blood Records on niin kun tuottanut tämän. Ja niin kuin juuri sanoin, niin aika paljon on sellaista Slayeriäkin, vanhaa Slayeria, siis puhutaan nyt siitä speed metal, silloin kun Slayer aloitti, niin sehän oli enemmän speed metallia kuin thrash metallia, siis ihan alun perin. Mutta jos tuossa thrash metal, niin kuin thrash on mahtava, koska se voi olla niin kuin kuoleman vakavaa, mutta kuin se on myös semmoinen omanlaatuisensa tyyli. Thrash metallia on, joko taas muuttuu, thrash riffi on arvokkaampia asioita, mitä on niin kuin ollut, ainakin mitä on keksinyt Slayer, varsinkin Reign Bloodissa, on tehnyt sen, että olen edelleen samalla mielipiteellä, eli Slayerin Angel of Death on yksi thrash metal biiseistä, yksi ja itse asiassa paras, ja on ja pysyy minulla. Siis on vaikutteita, mutta jos minun pitää valikoida Megadethin ja Slayerin välillä, niin kyllä se Slayer on, mutta tämä on minun mielipide. Ja Angel of Deathin keskikappaleen on siis Indianapolisista tulevat thrasherit Grave Ripperin debyyttialbumin, niin voin sanoa, että herättää hyvin paljon samanlaista kunnioitusta ja semmoista mielenkiintoa kuin esimerkiksi Angel of Death, Slayeri, ei kun Reign Blood. Mutta tämä Grave Ripperin debyyttialbumi on toiveita herättävä. Grave Ripperin jäsenet ovat olleet mukana monissa projekteissa, ja kuten Patriarch Arrest tai Guard Dur Skid Mash. Mutta siis Season Dreamin thrash metallin semmonen omalaatuinen soundi on heti niin kuin ensimmäisessä biisissä jo on niin kuin varhaiset thrash metallin, sanotaan speed black metallin ensimmäisen aallon Venomit kumppanit, niin se on niin kuin voisi sanoa, että sitten jos otetaan niin kuin vaikka Show No Mercy, niin tässä on erittäin paljon samanlaista meininkiä kuin esimerkiksi Venomilla tai Slayerillä. Season Dreaming Death on tosiaan 34 minuuttia hyvää thrash metallia. Potentiaalinen loistava bändi. Varsinkin, että bändi vetää täysillä thrash-tilassa ja kappaleet kuten Influx of Fear tai Rebirth and Torn Arpent näyttävät, että bändi on vahvimmillaan juuri siinä vanhan liiton old school thrash, speed metal, black metal siinä omassa kategoriassaan. Ja sitten niin kuin Racist Against the Light on myös aivan hieno biisi. Ja tosiaan mahdollisella parhaalla tavalla, niin minun mielestä tässä on kunnioitus Slayerille, koska vaikuttaa, että Grave Ripperissä on aivan älyttömästi kunnioitusta juuri kyseiselle bändille, koska
bändin biisit on parhaimmillaan thrash, border, crosscoveri kappaleita, jotka todellakin esimerkiksi Red Skies kuulostaa ihan kuin olisit Slayerin biisi. Ja semmonen, ei sanota nyt, että tämä ei ole plagiointia, mutta kaiken kaikkiaan sanottu ja tehty, niin Season Dreaming Dead on tosi hyvä levy, jos miettii niin kuin thrasher, black metal kautta speed metal levy. Kyllä henkilökohtaisesti sitä mieltä, että tämä on potentiaalisesti uuden bändin, siis uutena bändinä, kun on tämä Grave Reaper tullut niin kuin minullekin kuultavaksi, niin kyllä tämä kyseinen debyyttilevy Season Dreaming Dead on todellinen kunnianosoitus myös Slayerille, mutta myös Venomille ja näille vanhoille klassikoille. Ja pitkään mietin, kun kuuntelin tämän Grave Reaperin, että on kyllä niin varmaa kamaa, että minä en voi siksi sanoa, että debyyttilevyksi, niin pakko sanoa, että Season Dreaming Dead on niin kuin debyyttilevynä ja tässä black kautta thrash kautta speed metalin genressään, niin kyllä minä nostan tämän niin kuin, että 4/5. 4 tähteä 5 annan nyt kyllä, koska minähän annan yleensäkin, niin kuin sanon tässä, niin 1-5 tähteä, niin 4 tähteä 5 saa Grave Reaper ja Season Dreaming Dead. Ja korostan sitä, että tämä on todellakin erittäin laadukkaasti tehty black thrash metal debyyttialbumi. Minulle niin kuin herättää heti tämä, että tässä on sitä jotakin. Siinäpä se oli, ja ottakaa ihmeessä kuunteluun. Ne, jotka pitävät Slayeristä, itse olen fanaattinen fani ja tulen pysymään, niin Slayerillä oli omat, tai siis Slayerillä on vaan niin hyviä biisejä. Turhaako sitä nyt tässä rankuttamaan. Ja Toxic Holocaust tietenkin. Myös Hell Ripper, mikä on englannista. Jos ette ole kuullut, niin voisin tässä nyt sanoa, että Hell Ripperin Warlock's Crime kautta Witchered Hacks niin kuuluu samaan luokkaan, että siinä on toinen, jos haluatte kuulla kunnon thrasher, black kautta speed metallin tällä hetkellä semmoista ykköskamaa. Mutta kyllä, Grave Reaper ja Season Dreaming Dead, 4 tähteä 5. Ottakaa ihmeessä kuunteluun. Minä pidin ainakin, niin luulen, että jos tämän tyyppisestä musiikista pitää, niin tämä on ehdottomasti sinun mielimusiikkiasi. Mene tiedä. Mutta näin.